Nyt viritellään pullisvaappuihin uinnit kuntoon. Eli uitossahan meillä on tällä kertaa 85 millinen vaappumalli, joka muuttuu luotettavaksi nyt taimenkalasteluitten lomassa. Tuttu ja turvallinen 62 millinen vaappumalli, niitä on uitettu jo vuosia. Ja sitten viime kaudella mallisto on päätynyt 55 millinen pikkuvaappu. Lähdetään katsoa, miten nämä ui. Esiviritykset on tehty. Lähdetään käyntiin 85 millisestä vaapusta. Nyt on vuoros 62. Ja sitten on 55 millisen vuoro. Se on siinä. Sitten maalaa uutta settiä. Nähdään joella. Uusi pullisvaappumalli. Toinen lasku. Ehti olla vedessä sen 10 minuuttia. Heti lohi kiinni. Ja lohihan näyttää tältä. Me se ehti tosi punnaa ja mittaa. Ja naaras kala miehille sieltä. Näppärän kokoinen, saadaan tehty reissun ruuat tästä, että loppureissu menee sitten pyydystä ja päästä kalastusta. Lohen vapautus peruttu.
Yritettiin semmonen 20 minuuttia sitä elvyttää, että se vähän väsytyskin näytti siltä, että kauheasti ei ole energiaa. Ja lopputulos on tässä, että saadaan vähän lihaa miehille. Tuotteenahan oli tämmönen kalossivaapusta tehty coveri. Messias nimentää, taisi Karilta saada tää väritys. Pinkkiä, punaista, kultaa ja vihreätä ja pieni musta. Siihen se otti. Sieltä kairattiin uudella 55-millisellä pullisvaappumallilla ensimmäinen lohi tähän malliin. Tää ei kauan ehtinyt joessa ole. Semmosen ehkä 3-4 minuuttia. Joo, se antoi 79 senttisen loheen. Me annetaan sen olla kiinni. Pinkki on nyt se juttu näköjään. Laita jatkaa kalastusta.